Ei. Missä kaikki muukin rinkulat on? Ai niin, nälkäpäivä. Onks toi ravintola ollut? Okei, hyvä. Kiitos. Moi. Venäjän presidentti Putin pitää huolen siitä, että me emme unohda Ukrainan kansan taistelua oman itsenäisyytensä ja oman vapautensa puolesta. Putinin keskiviikon puhe oli niin paksua valehtelua, että se pitää lukea siten, että asiat ovat päinvastoin kuin mitä Putin esitti. Eli se, mistä hän syytti Ukrainaa ja länttä, niin se on se, mitä Venäjä tekee Ukrainalle. Otan muutaman lainauksen. Ensinnäkin. Kyse on Venäjän suvereniteetin, turvallisuuden ja alueellisen yhtenäisyyden turvaamisesta. Siis Venäjä. Toiseksi, lännen tavoitteena on tuhota meidän maamme. Siis lännen tavoitteena on tuhota Venäjä. Kyse ei ole Ukrainan tuhoamisesta. Kolmanneksi, uhkailun, terrorin ja väkivallan politiikka saa yhä laaja-alaisempia, kauheampia ja barbaarisempia muotoja. Putin siis puhui lännestä ja Ukrainasta, mutta kuten tiedämme, tämä sopii kuvaamaan juuri sitä, mitä Venäjä itse tekee. Ja neljänneksi ja viimeiseksi. NATO-maiden korkea-arvoiset edustajat ovat ilmaisseet, että on mahdollista käyttää Venäjää vastaan ydinasetta. Putin siis syyttää muita ydinaseella uhkailemisesta, kun ainoa, joka on uhannut ydinaseella, on Venäjä. Venäjän ja Putinin puheiden edessä ei pidä antautua, ei pidä pelätä. Päinvastoin, Ukrainalle pitää antaa entistä enemmän apua ja tukea. Viime viikon BenTV:ssä kerroin, että kokoomus haluaa estää venäläisten turistien tulon Suomeen tai menon Suomen kautta muualle Eurooppaan. Samoin kerroin, että hallituksen mielestä tähän ei ole oikeudellisia edellytyksiä, koska Suomi on oikeusvaltio. Ja tämän selityksen ovat näköjään ostaneet niin Hesarin pääkirjoitustoimittajat kuin Yleisradion perjantai-aamun jälkiviisaatkin. Mutta yllätys, yllätys. Mä väitän, että parin päivän päästä Suomikaan ei ole enää oikeusvaltio, koska Suomi tulee muuttamaan tulkintaansa ja tulee tulkitsemaan, että sittenkin on oikeudelliset edellytykset estää venäläisten turistien tulo Suomeen tai Suomen kautta muualle. Enää ei ollakaan sitä mieltä, että jokaisen yksittäisen turistin pitäisi siinä tapauksessa olla turvallisuusriski. Enää ei ollakaan sitä mieltä, että jokaisen yksittäisen tulijan pitäisi olla semmoinen rettelöitsijä, joka haittaa Suomen suhteita muihin maihin. Tulkinta muuttuu. Ja tässä käytetään tietysti kasvojenpesuvetenä sitä, että kun Venäjällä julistettiin tämä osittainen liikekannallepano, jolla ei tämän asian kanssa ole tietystikään aidosti tämän oikeudellisen tulkinnan kanssa mitään tekemistä. Poliittiset paineet johtivat uudelleen tulkintaan. Näin uskallan väittää. Ja mikä on tarinan opetus? No tarinan opetus on se, että juridiikka on aina tulkintaa ja aina ei tarvitse olla kaikkein kireimmät tulkinnat kansainvälisistä sopimuksista, EU-oikeudesta tai meidän omasta perustuslaista. Nämä ylikireän tulkinnan koulukunnan juristien, proffien tulkinnat ei ole niitä ainoita oikeita ja mahdollisia tulkintoja. Nyt me tiedetään, että Fortumin Uniper-seikkailun tappio on 6 miljardia euroa, eli 6000 miljoonaa euroa. Ja puolet tappiosta on veronmaksajien piikissä, koska valtio omistaa Fortumista noin puolet. Nyt kysytään, kuka ja ketkä ovat tästä vastuussa, ja jopa jotkut toimittajat luulee, että poliitikot ovat vastuussa. No eivät ole. Mutta aamun ja illan telkkareissa esiintyvät talousviisaatkaan eivät ole osaavinaan vastata, vaan pyörittelevät, että no kuka olisi keksinyt, että sota tulee muuta. Pisteet Sari Lounasmerelle,
pörssisäätiön toimitusjohtajalle, joka talousviisaiden keskellä osaa suoraan sanoa, että kyllä, yrityksen päätöksistä, investoinneista, strategiasta on vastuussa yrityksen toimiva johto ja hallitus. Siis vastuussa on tästä tappiosta Fortumin silloinen johto ja hallitus. Nykyinen toimitusjohtaja ja silloinen talousjohtaja Markus Rauramo on joutunut selittelijän asemaan. No kovin hyvin ei ole kyllä mennyt sekään. Rauramo nimittäin selitti, että Fortumin strategia ei ollut sodan kestävä. Aivan kuten muka sota olisi ainoa asia, joka vei pohjan Uniper-ostokselta. No näin tietysti nyt kävi, mutta eikö muka Krimin miehityksen jälkeen ja sen jälkeen, kun Venäjä oli aloittanut sodan Itä-Ukrainassa ja sen jälkeen, kun Venäjä oli lukuisia kertoja käyttänyt energia-aseenaan, niin eikö Fortumin johdossa silloin, kun tätä investointia, tätä hanketta valmisteltiin, niin eikö tämä riski olisi jotenkin pitänyt ottaa huomioon? Ei ole totta, että vain sota on se, joka jäi ottamatta huomioon. Huomioon jäi ottamatta se riski, että Venäjä oli käyttänyt ja saattoi jatkossakin käyttää energiaa aseena eri Euroopan maita vastaan. Tästä seikkailusta on kaikilla, myös valtio-omistajalla, paljon opittavaa ja toivottavasti myös opiksi otetaan. Moikka! Mitä sä toit näitä 3 kappaletta? Leena käski katsoa BenTVtä.